Seuraava roustaja on, sanotaan näin, mä en kerro vielä nimeä, mutta sanotaan näin, että kuulutetaan hänet sisään sillä tavalla, että suomeksi kaunis päivä tänään, niin saksaksi on Es ist ganz schöne Tag heute. Meine Damen und Herren! Eine Gruppenführer! Jos mietit kolme paikkaa, missä Renne Korpila pyörii, niin ja missä hän ei käy, niin onko se Itäkeskus, Kampin keskus vai Simon Weishandel keskus? Veikkaan viimeistä, rakkaat ystävät, kaikesta huolimatta, Herr Gruppenführer, Renne Korpila! No niin. Joo, erinomaisen raskasta iltaa minunkin puolestani. Ja kiitos hyvät ystävät, että saavutte tänne, vaikka nyt syytä minkäänlaiseen juhlaan nyt meillä täällä välttämättä olekaan. Elämässä on joskus sellaisia hetkiä, jolloin ihminen todellakin haluaisi olla jossain ihan muualla. Mutta mä nyt tulin silti, koska halusin katsoa silmästä silmään miestä, joka on viettänyt mun naisen kanssa muutaman viikon viidakossa. Tuuppa oli joskus käymään tuolla Inarissa. Sielläkin on villiä luontoa ja kulkemattomia polkuja. Mä voin vaikka korvata tän sulle tän kaiken. Ja maksan niin sanotusti potut pottuina. Tai kuten teillä siellä Iranissa päin tavataan sanoa, matot mattoina. Vääräuskoiset varmaankaan tiedä tätä oli, mutta iso kirjahan kieltää himoitsemasta lähimmäisesi lehmää, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Mutta omien lampaitten kanssa voit edelleenkin kyllä tehdä ihan mitä sä haluat. Pidetään se neljän seinän sisällä kuitenkin. Joo, roast on kuulemma aina kunnianosoitus rakastetulle henkilölle, joka on saavuttanut paljon. Nyt on kyllä ihan pakko kysyä, että mitä tästä lauseesta te ette niin kuin ymmärtäneet. Hyvinkään sotaveteraanien syyskonserttiin myytiin viime vuonna 12 lippua. Mutta tässä on sali täynnä ihmisiä tänään. Kunnioittamassa ketä? Janne Katajaa! Älkää vittu taputtako! Janne Kataja on ansannut ihmisten kunnioituksen ihan yhtä rehellisellä pelillä kuin Ali Jahangirin turvapaikkansa tässä maassa. Vitu huijarit. Vaikea valita kummasta, mä haluaisin päästä enemmän eroon. Onko silloin ansannut ihmisten kunnioituksen, jos ura ontuu ja parisuhde on hoidettu ihan päin vittua? Mä en tiedä, mutta kysykää Esko Eerikäiseltä. Eerikäinen on muutenkin tästä porukasta ehkä ainoa, joka on vieläkin kusisempi kuin Janne Kataja. Siis ainoa syy, miksi mä en ole Esko vetänyt sua vielä lättyyn, on se, että sä aina vedät sen rasismikortin esiin. Että älä lyö, mä oon Kolumbiasta. Meillä tuolla pohjoisessa on tietysti semmoinen linja, että jos sä kertoo, oot sieltä Kolumbiasta, niin pysy vittu siellä! Tajuus, saatana. No joo. Esko on elämänsä aikana saanut niin paljon julkispillua, että jopa sen kulli on ruvennut jakamaan nimmareita. Että jos huomasit tuossa ulkoavalla semmosen pienen ja karvasen kaverin kynäkädessä, niin kyllä. Esko Eerikäisen kulli. Lepposa kaveri, pieni ja sydämellinen. Pehmeitä arvoja kannattava. Eskohan on eniten tunnettu siitä, että se entinen muija oli Marttiin Aitolehti. Aitolehti taaskin on tunnettu siitä, että sen entinen mies oli muun muassa Esko Eerikäinen. Kaikkein ensimmäinen oli kuitenkin Roman Eremenko, jota mun mielestä ei kyllä voi missään tapauksessa antaa anteeksi. Siis onhan mullakin luurankoja kaapissa ja munkin daami on julkispiirissä tavallaan tuttu, mutta siitä mä kuitenkin on pitänyt huolta, että sitä ei ole yskään ryssä nussinut. Jotain vitu rotia näihinkin hommiin. Hei, täällä ei virolaiset hailaile.
Jorma Piisinen, eli remonttireiska. Siis ikävä myöntää, mutta mä siis tavallaan jopa rakastan sua. Siis kun sinä, Jorma, puhut saunan vesieristyksestä, niin puolella Suomen kotirauvista pamahtaa pillut määräksi saman tien. Vuodesta toiseen. Uskomatonta. Kukaan ei kerro sitä kakkosnelosen karheudesta yhtä semmoisella mehukkaalla ja uskottavalla tavalla kuin Jorma sinä. Sinä sä saat parruun eloa ja rakenteisiin ryhtiä. Sä oot ainoa mies, joka voi käyttää flanellipaitaa ja farkkuhaalareita ja silti kutsua itseään uskottavasti heteroksi. Harvinainen kombo. Sä oot tehnyt omaisuuden sille, että sä esität telkkarissa junttia. Siinä on sun lisäksi onnistunut ainoastaan yhtä hyvin. Jetro Roosteen! Jetro, sä oot suurin syy siihen, minkä takia ihmiset haluaa nykyään myydä kämppänsä itse. Sä tulit julkisuuteen alun perkeksellä kaikkein kusisimmalla tavalla, eli tositelevision kautta. Sun pitäisi pikkuhiljaa tajuta, että sun ohjelma-aika meni jo, se diili päättyi, mutta äijä vaan jatkaa tuota keinottelua. Jallis Harkimo on tehnyt tälle maalle monia karhun palveluksia, mutta Jetron nostaminen tuonne kansakunnan kaapin päällä oli kyllä yksi niistä pahimmista. Ehkä sulle sopivi juttu, missä olet ikinä ollut mukana, Jetro, oli tämä Maikkarin keksijätehdas. Siitä hyvä ohjelma, että se elinkaari jäi lyhyemmäksi kuin Eskon pisinkään parisuhde. Niille, jotka ei muista siis, eli varmaankin kaikille paikalla oleville, niin kerrottakoon, että tämä oli siis ohjelma, jossa suunnilleen jokainen Suomen kylähullu kävi esittelemässä keksintöjä ja Jetro oli siellä tuomarina, sillä kyllähän nyt hullu hullua ymmärtää vai mitä. Jetro on siinä tuotannossa edelleenkin ainoa, jonka mielestä se ikiliikkuu ja oikeasti käy vitu hyvä idea. Nuija. No joo. Joonas Nordman. Ai siellä joo. Ai sä oot ton näköinen. Seuraavan kerran kun sä haet urallesi vauhtia Marin Perankosken perseen takaa, niin kerropa Hynyselle terveisiä. Siellä sekin kumminkin taas askartelee ja on piilossa vain elämäsarjan seuraavaa tuotantokautta. Anitta Ahonen. Hauska tavat. Ei ole helppo olla koomikko tässä maassa, vaikka kuinka hauskat jutut, niin aina jää kakkoseksi. Riittää, kun Esko vetää Edhardy-lippiksen päähän, niin porukka ulvoo naurusta. Sori Anitta. Sori Anitta, mutta Suomessa ei ole kuin yksi aidosti koominen ämmä. Janne Kataja. Miika Pettersson, vittu Riihimäen Al Capone. Toki siis sillä erolla, että kun Al Capone istui linnassa, niin sitä ei todellakaan vedetty kakkoseen siellä joka päivä. Että jos äly riittää just ja just kioskin murtoihin, niin silloin ehkä kannattaa suvata siihen kuittikauppahommaan, koska snaijat sä iso poika, että siitä voidaan kiinni. J.P. Kangas. Siinä. Tässä viihdebisneksessä täällä ulkonäöllä on merkitystä ja jos mies näyttää Ismo Leikola ja Jouni Hynisen aviottomalta lapselta, niin ei hyvin mene. Mut tsemppiä kuitenkin. Janne-Pekka Kataja, rakas kärsivä ystävämme. Tää on sun ilta. Tuhannet ja taas tuhannet ihmiset eivät ole kokoontuneet juhlistamaan tänään sua, mutta muutama sata meitä täällä kuitenkin on. Sä oot tehnyt itsestäs jokaisen suomalaisperheen unelmavävyn, joka on samaan aikaisin tervetullut, mutta vittu ärsyttävää. Sä oot hieno esimerkki kasvavalle Suomen nuorisolle, koska tiedätkö, sä oot osoittanut, että jos seuraa määrätietoisesti kutsumustaan, eikä anna koskaan periksi, niin vituiksi saattaa mennä silti. Sun viimeaikaisista saavutuksista mä arvostan ehdottomasti eniten sitä, että sinä ja Esko annoitte omalla radioammattilaisen panoksellenne niin mulle mahdollisuuden olisi vuoden ajan Suomen suosituin radioääni.
Keep up the good work. No joo, nykyisin sä et kelpaa enää kuin kesäteatteri, joka senkin on oltava Helsingistä vähintään 600 kilometriä etäisyydellä. Kun katsotaan jonne taaksepäin sun elämäntyötä, niin tekee mieli sekä hiljentyä että itkeä. Jos on mukana vähän liikaa ja vähän kaikessa, niin silloin ihmistä saattaa tulla Jetro Roosteen. Sä oot nostanut Riihimäen maailman kartalle. Ei se nyt vittu sinne kuulu, mutta nostit nyt kuitenkin. Huhhuh. No niin, kuten näette, ja mun habituksestakin voi huomata, mä olen suurimmin Naiset-lehden ystävä. Niin enpä voinut olla lukasematta sen uusimmasta numerosta juttua, Janne, sinusta. Tai itse asiassa sinusta ja Aku Hirviniemestä. Mä en oikeasti tiedä, mitä sä oot kelannut, kun sä oot antanut tuota haastattelua. Mutta siinä haastattelussa kerrotaan, että kaunein kesämuistoni on, kun matkustin 17-vuotiaana Akun kanssa Kreetalle. Niin, te nauratte jo tälleen, tää jatkuu vielä. Myöhemmin ilmeni, että Aku oli valennellut minulle ikänsä ja oli oikeasti 3 vuotta nuorempi. Siis, oliko silloin olemassa jotain gay-chatteja vai mistä olette oikein tavannut? Haastattelun loppuun sä vielä paheksut sitäkin, että Aku oli koko reissun ollut todella paskamainen, sillä hänellä oli ollut koko ajan kiikarissaan joku nainen. Nykyinen vaimonsa Niina. Siis, hei, vittu. Siis voiko tämän homonpaa lehtijuttuna olla olemassa oikeasti? Siis, okei, tämän jutun myötä asettui myöskin aivan uudenlaisen valon sekin, että te omistatte Hirviniemen kanssa yhdessä Riihimäellä asunnon. Jonka Iltalehden haastattelun mukaan sä halusit välttämättä sisustaa juuri itse. Koska sä oot aina ollut vähän sellainen. Siis, huhhuh. Harvoin tapaa miestä, joka kaivaa noin ahkerasta sitä omaa kuoppansa. Siis mä veikkaan, että Aku on tästä kaikesta todella kiitollinen, kun hän pääsee sieltä kuvausmatkalta takaisin tänne kotisuomeen. Tosiaan, Akuhan ei ole täällä tänään, koska Akulla jostain syystä noin TV-hommat edelleenkin jatkuu. No joo, kiitos. Kiitos tuhannesti, Janne, että mä sain viettää tämän illan sun kanssa. Kiitos mahdollisuudesta sanoa sulle suorat sanat, koska mä tiedän, että sinä jos joku, sinä sen kestät. Sillä vaikka talot homehtuu ympärille ja keikat valuu paremmille ja vaimon kanssa on yhtä hyvät välit kuin Tsiikillä ja Arhinmäellä, niin sinä se, Janne, et perkele koskaan luovuta. Kiitoksia! Dankeschön! Perrenne Korpila!